Aloitetaan lehdistötilaisuus Miesten Korisliigan ottelusta Helsinki Seagulls, Kauhajoen Karhu Basket. Seagullsilta paikalla pelaajista Lassi Nikkarinen ja päävalmentaja Jussi Laakso. Lassi, miten näit illan peli? No, Karve tuli tänään vähän kovempaa kuin me noihin niin kuin tilanteeseen tuntui, että ehkä vähän kovuudessa hävittiin varsinkin korjaa silleen niin pallottoman pelaamisesta. Ehkä se meidän palloliike vähän tyssäsi niitä siihen tommoseen hyvän ylipelaamiseen, ne oli oikeassa paikassa. Ehkä se tuntui, että se oli avain tänään. Hyvä. Onko kysyttävää Lassilta? Ei löydy kysyttävää. Kiitoksia. Yes, kiitos. Jatketaan päävalmentaja Jussi Laakson kanssa. Jussi, miettii illan pelistä. Joo, vaikeeta etenkin hyökkäyspäässä. Et puolustuspäässä me oltiin ihan suht ok niin kuin tämä on hyvä joukko, ketä vastaan me pelattiin, mutta silti me ei niin kuin pystytty hyödyntämään. He ei joutunut missään vaiheessa niin kuin tilanteeseen, että he olisi edes joutunut miettimään heidän puolustustavan muutosta. Et niin kuin tämä vaihtava puolustus tänään oli meille tosi myrkkyä. Me ei saatu niitä palloja nopeasti niille pelaajille, kelle me haluttiin, ja niin kun menetettiin palloa niissä tilanteissa, ja sitten muutenkin oli niin kun vähän sellaista niin kun pallo ei liikkunut tarpeeksi, et niin kun, ja tarpeeksi nopeasti, eli ajoitukset vähän niin kun hiersi siellä ja niin kun tietyt kulmat hiersi siellä. Et me ollaan oltu tällä porukalla kasassa vasta sen verran vähän aikaa, niin kuin puhuttiin jo aikaisemmin, että meille tulee vähän kiire tässä, mutta meidän vastustajat tulee varmasti aika paljon pelaamaan tätä vaihtavaa puolustusta, ja meidän pitää vaan niin kuin löytää se keino, että millä me päästään murtaan tämä puolustus. Mä otan siitä ison osan. Tän pelin valmistautumisessa. Mä oon tehnyt vajavaista työtä valmistaessani joukkuettani tähän otteluun, ja mä otan suuren syyn siitä omaan piikkiini, ja toivottavasti tämmösiä pelejä ei tule enää, missä niin kun mä en saa mun joukkuetta pelaamaan ja saamaan niitä palloja sinne, minne mä halutaan. Hyvä. Kiitoksia Jussille. Onko kysyttävää? Olisin Jussi kysynyt semmoista, että tuo teidän, niin kuin sä sanoit, pallon liike on niin kuin loppunut, niin se aiheuttaa myös, että te saatte äärettömän vähän vapaaheittoja. Se edellisessä matsissa ihan olemattoman vähän, eikä tänäänkään paljon. Että ei tule tilanteita. Sä oot ihan oikeassa siinä, ja tää ehkä liittyy just siihen, että jos me liikutettaisiin sitä palloa nopeammin, jolloin syntyisi niitä etutilanteita, joihin me voitaisiin hyökätä, ja sen jälkeen se on puolustajalle vaikeampaa ottaa niitä tilanteita pois, joutuvat ehkä rikkomaan, päästään ehkä viivalle enemmän. Sä oot täysin oikeassa tuolla analyysillä, meidän vaan pitää harjoitella enemmän. Niin, meillä on muutama harjoitus tässä ennen playoffeja vielä, ja nämä on niitä avainasioita, mitä meidän pitää käydä läpi, ja meidän pitää uskaltaa. Meidän pitää niinku uskaltaa, sit kun meillä on se tilanne, että meillä on niin sanottu mismatch, pieni vastaan iso vastaan pieni, meidän pitää uskaltaa ottaa niitä ratkaisuja, mennä sitä koria kohti. Jos sieltä tulee apu, sitten vielä syöttää ekstra syöttöjä sieltä vapaita kolkkeja. Kyllä me niitäkin tänään saatiin, ei vaan ihan, no itse asiassa aika hyvällä prosentilla pistettiin sisään, mutta kuitenkin ollaan oltu parempia myös siinä. Mutta se, että täysin oikea analyysi, me tarvitaan jotenkin niin kuin meidän pitää tehdä niitä aloitteita. Ensin pallon pitää liikkua, ja sitten meidän pitää hyökätä sitä lähestyvää puolustusta vastaan. Vielä yksi kysymys täältä. Nyt kun me mennään kohti playoffseja, niin jotenkin tuli sellainen tunne, että Kauhajoki johtuen pelaajamäärästä niin kuin rupesi pelaamaan jo niin kuin pienemmällä pelaajamäärällä, kun taas vastaavasti tietenkin kotijoukkue käytti laajasti koko rosteria. Onko tämä semmoinen, joka johtaa jatkossa myös siihen, että joudutaan tiivistämään, vai mennäänkö leveällä rintamalla? Mun mielestä meidän tämä kymppi, joka tänään pelasi, niin on erittäin laadukas, mutta voi olla, että me joudutaan vähän jopa kaventamaan sitä sitten niin kuin joissain otteluissa. Mutta toisaalta sit pitää muistaa se playoffeissa se tilanne, että
että niitä pelataan joka toinen päivä, niin se aiheuttaa myös sen, että ei välttämättä joka pelissä samat pelaajat pelaa yhtä paljon. Tämä on mullekin uusi tilanne tämmöinen, että mulla on rotaatiossa näin laadukas ryhmä. Okei, ei riittänyt voittoon tänään, mutta kaikki nämä niin kuin 12 miestä, jotka on rotaatiossa, kaksi, jotka ei saanut minuuttia, niin on mun mielestä todella laadukkaita koripallopelaajia ja korisliigapelaajia. Niin se on mulle tietyllä tavalla positiivinen ongelma, että millä mä saan ne kaikki tavallaan rytmiin, mutta kuitenkin sillä tavalla myös tyytyväiseksi, että ne on niin kuin joukkueen takana. Tämä on positiivinen ongelma, mutta tietyllä tavalla ratkaistavissa kyllä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Tämä lehdistötilaisuutta Mesten korisliiga-ottelusta Helsinki Seagulls vastaan Kauhajoen Karhu Basket. Karhu Basketissa paikalla pelaajista Joona Hakamaa ja valmentaja Marko Santos. Joona, miten näet illan pelin? No meidän osalta niin mun mielestä toteutettiin ihan suhkot ok meidän puolustussuunnitelmaa. Vaihdettiin paljon screenejä. Ja mun mielestä erityisen tyytyväinen tuohon levypallon pelaamiseen. Vaikka vaihdettiin noissa screenejä, niin Seagullsilla kaksi hyökkäyslevypalloa koko ottelussa. Siihen täytyy olla tosi tyytyväinen. Hyvä. Onko kysyttävä pelaajalta? Ei, kiitoksia Joona. Let's continue with coach Marcos Santos. How did you see tonight's game? I think so. Today we play with a lot of intensity. We come from the really difficult game in 3 days ago against Bilpas. We have a few roster now. We have some players out, some players injured, and now we have really short roster. But today all the players play with a really good intensity, and I am really proud for all of them. And I think so. It's a really big win because we play against a really good team. It's not against some team. Seagulls for me is one of the best team in the league, and this win have more importance. Yes. What were the key elements for your victory today? I think so. We play with the good intensity. We are put the really high level for the refs for. The contacts, of course, I think so. To me, this is a good referring to this kind of the action because it's basketball is a sport with the contact, and this is to me the key. They let in the both side the contact, but today we are execute really good the plan, and all the players doing his work really, really good. Thank you, Marcus. Onko kysyttävää? How would you comment actually the roster of the team? It looks like that you are, you know, putting the roster tighter than all the 10 players. So we have now this situation. We have two players go today for the COVID test. They are feeling good, but they are testing with this. And now at the moment we are a strong team, but now have a lot of players, and now our roster is with 12 players, with 5 Americans. This means maximum we have 11 players, and now at the moment you have missed 3. These numbers are too easy, this. And today we recover Jonah Hakama. He played really good, and coming from a little injury in his finger, he missed the last game, but we do have not a lot of players. The really important is all people doing his best. And today, everyone doing his best and helping his teammates and all people doing. We have only a few players. This is a problem. Some teams, we have some players score 50 points, but the other players, we have all the players score. We have 4 players score more than 10 points, and other 2 score 9. I think so. This is the key for me. I talking personally, we are in the first position because we have a team. We have a team, we don't have any players today. Our Americans score best players for me on the league. Cameron Jones, really good game, but scored 9 points. Rene, really good game, 9 points. But you have some players, Severi Kokanin, really good player, 11. Jonah from Kauhajoki, 14. And for me, this is the key. We are a team. Actually, you got the first position now, yes, after this game. With this in the game. League. After congratulations. This.
Thank you very much. Thank you. Kiitos, Markus. Thank you very much. Kiitos.